No tervepä terve. Minä nyt teen tästä muutaman videon niin vähän takaperoisessa järjestyksessä ihan niin kuin operaatioturvallisuuden kannalta, etten paljasta tätä paikkoa. Hyvin tarkkaan ainakaan ja tää tullut pikkusen viipeillekin mahdollisesti, mutta tänään vuosipäivä, vuosi sitten minä löysin 9.4. sieltä rautatien varresta sen karhun tappaman hirven. Tänä päivänä millaisin tuossa karhun tappamaan hirveen. Nyt on ihan eri karhuja, ihan eri hirvikössissä, mutta tupsahin semmoiselle paikalle. Elikkä minä jo 4 päivää sitten löysin tuosta karhun jäljet. Oli korjuukenttä tuossa ylhäällä ja sitten oli siinä monessa pakkomakkoilla. Yritin sitä vähän pesseäkin katsella, mutta ne oli vähän vanhemmat ne jäljet, varmaan viikonikäiset, niin en tarttunut jäljille sitä tai pesäälle siitä. Ja sitten minä kiersin sen alueen motti ja minä huomasin, että siinä on nalle, tai se on siinä motissa. Siinä oli aika levottomasti hirvet kuleksina ja hanki kantoi hyvin karhuja. Sitten minä hiihin siinä seuraavana aamuna. Ei lähtenyt jälki ulos, en mennyt sen sisälle ollenkaan, arvin, että olokoon siellä. Että en missään herarakkovissa hätistä sitä liikkeelle. Ja sitten eilissä aamuna minä hiihin tuossa, eikä karhu ollut vieläkään lähtenä. Minä vähän dronella lensin ja sitten minä löysin sitä ilveksen. Nyt siitä erillinen video. Mutta se liittyy tähän samaan tarinaan, niin minä mainin sen vielä. No sitten minä läksin hiihtämään tänne alaspäin ja se edellisen motin pikkusen ulkopuolelta. Ja minä törmäsin tuossa yhdessä ihan mahdoton tihjessä kuusturaalikassa karhun jälkeen. Siinä oli ristirasti semmoista aika sulannutta jälkeen, mutta kuitenkin selvästi tuorempaa, mitä ne ensimmäiset, mitkä löysi sieltä, missä niitä korjuita oli. No minä heti perutin sitten suksilla takaisin, että jos se onkin tuossa alapuolella, että minä olen harannut vähän vierätä kantaa. Mutta minulla oli kyllä semmoinen karkea käsitys, että tämä se oikea kulma on, mistä sitä pitää ehtiä sitä elukkoa. Tai missä se mahtaa maijailla, mutta en tiedä, että se on näin allalla, mutta tiesin kuitenkin, että motti se jää edelleen tähän isompaan kierrokseen. Ja niin hiihin eilisivänä tästä. Se on tässä ladulla, tästä on vain jo 200 metriä tuohon, missä äsken kävin. Niin nyt läksin tuota ison metän reunoon sitten hiihtämään, niin törmäsin ihan tuoreisiin karhun jälkiin siinä. Siis ihan kusituoreisiin karhun jälkiin. Menin siinä niin kuin minun sinne kierroksen sisään. 12 senttinen, ei mikään iso se. Pienempi se on se jälki, mitä minä arvelin alun perin. Siis se oli ihan tuoressa. Se näkyy tässä sohjassa, oli kun piirretty kynällä tuohon hankkeen. Ja kun tuo yöllinen ilveksen jälkikin on tuossa vähän levinnyt. Se itse asiassa on palannut tuohon mottiin takaisin se eilinen ilves, mitä minä eilen kuvasin. Elikkä siellä on nyt karhu ja ilves tuossa samassa kierroksessa. Siitäpä se on karhu läpsytellyt yöllä. Tai ihan äsken, tai ihan tuore, ei yhtään sulla. Tää on tullut tuolta isolta metältä päin. Ei tää ole mikään iso karhu. Pitää kokeilla kiitosta mottiin tämä. Kautta onnistukseen. Jos tämä nyt olisi sama karhu, niin minä saatan kyllä paljon pienempiä jälkiä, mitä minä kuvittelin. Tuo hyvä mitata jälki. Minulla on se mittava oikein mukaan. Ei se kaukana tuossa oo. Ei oo nyt, ei oo kyllä todellakaan kaukana tuo elukka. Ihan pidä 12. Joo. Nyt mä vikkusen matkan takaa ja lähtee kierrän tuon omalla.
Minä arvelin, että minä hien sitä takajälkeä pitkin tähän mehtä, että en tietenkään hätistä sitä tuoskan liikkeelle, kertaan sanoa tuolla motin sisässä. Ja kun minä hien 30 metriä sitä takajälkeä, niin minä huomasin, että sanotko, että se on tappanut hirvensi. Ja kun minä kerta pelähin nyt siihen niin paikan pieleen, niin minä kävin sinne paikalle ja kuvasin sen. Karhu ei ole kaukana. Eilispäivänä minun latu on eilinen minun latu on niin 200 metrin päässä tuosta hirven tapaantipaikasta, eli hirven tappopaikasta. Niin Nalle on käynyt eilisessä päivänä tässä minun ladulla käytymässä, kun se on kuullut minun hiihtämisen. Se on varmaan tarkastanut, että kuka sille mä en. Mä se on palannut sitten siihen hirvelle. Hirvi on huolellisesti peitelty ja minusta näyttää, että se on ihan ehjä se hirvi. Pieni, pikkuinen hirvi. Pienelle karhulle pieni hirvi. Jalat näkyy, siinä pätkät, sitä hangesta näkyy ne jalat ja sitten kuppe on syönyt ehkä auki. Rankka on näköjään syönyt, koska rangan pätkä oli siinä muutaman kynytrin piässä. Helekkarista oli köllötellyt siinä ympärille ja se oli kaikennäköistä jälkeä paljon. Tappopaikkaa en sen enempää saanut paljastaa, että onko se tappana sitten ihan siihen. Mitäs se nyt niin lähellä jo käynyt, että se on hapusen kyllä tukahtamassa toi. Sitten otan vähän eilisellä ladulla tuolta ja koukkaan sinne. Rangan pätkikö sinä? Tämä on tuoreempi, mitä minä arvelin. Tuossa on mistä tämä syönyt paljon mitään. En rupea tuota paikkaa kahtelemaan, mutta tuon kuppe on syönyt auki ja hirvi näyttäisi olevan melkein koskematta sinne alle. Suojainen on kyllä paikka. Joo, Nalle on aika lähellä. Sepä ei tuosta häirinyt, se on mulla tuossa mun motin sisällä. Niin kuin on myös se eilinen ilveskin. Jätetäänpä se siihen ja sitten dronella kokeillaan lentää tähän uudesta iltaisena. Tää on mielenkiintoinen paikka nyt tämä. Joo. Erinomainen osoitus siitä, että kyllä se tuu pikkunen kippukari hirven tappaa. Joo. Lähdetään liikkeelle, ei jättää. Mutta on suorastaan hekumallinen ja kutkuttava ajatus, että sen alle on tuossa ihan kuulo ettei siellä koko ajan. Ja se ennen kaikkea, että se oli koko ajan tässä mun kierroksessa. Minä tänään aamuna rupesin epäilymään, että onko minä tullut hulluksi, että se on lentämällä lähtenä tästä pois. Tai sitten minä on tullut sokkeeksi, että minä en jää jälkiä ennen, mutta
Kyllä minä niin intianin taijalla on kiertänyt monena päivänä tämän ympäriltä uria ja aukkeita kohti ja missä pitäisi jälleen jää, niin tota, se on ollut tuolla semmoinen, sanoisinko 60 hehtaari tuon motti. Silloin ensimmäisen kerran kun minä tulin tuohon, niin miehän hiihin tuossa ihan aika keskellä. Mutta minä sitten huomasin, että se oli tämän hirvin jälkiä ja karhun jälkiä, ihan sen näköisiä jälkiä, että jotta sillä oli ollut mielessä niihin hirviimpiä menoksi. Niin tota, minä silloin kiennyin pois sitten. Ja mielessä kyllä kävi, minä kotonakin sanoin, että tottahan se on tuo karhu tuo ihan hirven tappana, kun ei lähde tuosta motista pois. Ja oli tappana, mutta tosiaan niin tota, ei siinä suunnassa, mistä minä sen luuli. Missä minä sen luuli olevan tässä vähän alempana. Karhu yksi, hirvien joukkue 0. Semmonen. Olisin lennellyt dronella tuossa vähän ja kaikki akut on täynnä, paitsi smart controlleri akku 8% näköjään hupeno niin nopeasti, että enpä kehto leikki sen kanssa, että se putoaa tai palaa tähän metässä laskettuihin rissuun. Niin. Lähden pihaan tästä ja tulen tähän myöhemmin lentämään uudestaan, vaikka iltaisella hiihtäisi ja tuon lähimaa sitten ja kokkelisi sitä lenttiä. Semmonen keissi tänne. Mutta tota, eipä mitään. Muistakinhan tilata kanavoja. Panna kepeokku, jos tykkäsitte. Ja tota niin, Instassa käykkeä tykkäilemässä. Eräiluontokuvaus Tuomo Turussa käykkeä Facebookissa tykkäilemässä kanssa. Minä yritän sinne kirjoittaa vähän pitempiä sepustuksia, kunhan mulla ei jossain missä aikaa. Nyt on ollut tämä aika vähän kortilla, kun pitää kaikki päivät täällä hiihtää metässä. Ja sitten pitää valmistaa tuon lasten kanssa ruotsin kokkeisiin ja matikan kokkeessa ja maantidon kokkeessa. Ja mitä kaikki näitä kokkeita nyt oli, kun tämä on vähän tämmöistä aikaa nyt, niin tota, kalalla pitäisi keritä käyvä ja sitten pitäisi punttisalilla keritä käyvä. Ja mitenkä tässä tiet kaiken. Ja yöllä pitäisi vielä keritä nukkua. Yksi lehtijuttuihin pitäisi kirjoittaa ja ei ole tuota stressiaihetta tuossa. Mutta tämä on tämä kevät tämmöistä. Mutta käyn kun metonsoidi laikkaakaan pari viikon päästä. Joo, kiitoksia kaikille, ketkä jakso kahton. Niin. Pane kepeukkuja, kommentoikkaa, jos on mitään kommentoitavaa ja tilatkee kanavaa. Siinä ne tuli ne tärkeimmät tälle kertaa. Huomisaamuna minä tuun taas tänne. En vieläkään tietenkään mene tuohon hirville sitä pakko mennä päältä viimeiseen asti, mutta dronella minä pystyn tuolla kauempaa tarkkailemaan sitä, että mitä sinä, minkä näköisiä muutoksia sinä käy tapahtuu. Noin. Metsässä vallitsee hyvä tahto ihmisten ja karhujen kesken. Karhujen ja hirvien välillä näyttely on pientä ränneä, mutta se on aina ollut silleen ja se ei tullu aina olemankin. Hyvä. Palaamme asiaan. Heissan.